Tässä on pölykamu, kotimainen keksintö. Katsotaan minkä näköinen tää on. Tässä on tämmönen pölytasku. Näin. Ja sitten tässä on tämä kaareva ulkopinta, joka on uritettu tämmöisellä syvillä urilla. Se imee kaikkea likaa kuin mikä. Ja sitten tässä on vielä tämä tuplaterä, mikä on tämmöisille hankalille ritilöille ja muille. Katsotaan tästä. Eli nyt kun tossa on tommonen kulma, sinne et mene muuten millään. Tällä pääset. Sitten tässä on ritilä. Ja täällä tuplaterällä pääset tänne näin tosi näppärästi nääkkö. Pääset putsailemaan näitä. Tulee puhdasta. Ja katsotaan kuinka tää pölytasku tekee. Tää voisi olla pölyä, ketsuppia, ihan mitä tahansa muuta puhistettavaa. Katos, pölytasku aukee ja sitten sä vaan vedät sinne ja sitten jos tarvii paikata, niin paikataan. Kaikki on tuolla nyt. Siellä se on. Ja sitten, katos. Oi ei, tää materiaali on aivan sikahyvä, imukykyinen, uskomaton matsku. Kato. Tää vaan imee ja imee ja imee. Ja sitten kun tarvii huuhdella, huuhtelet hyvin, ilmakuivaat pystyssä, niin se odottaa seuraavaa käyttöä. Ja katsos, tämän näköinen paketti. Pölykamu. Täällä on toisella puolella sitten kuvat, käyttöohjeet, QR-koodit, mitenkä käytetään ja kaikki. Tosi kiva. Suomalainen keksintö.